Kuvittele olevasi insinööri. Saat tehtäväksi suunnitella koneen, joka kykenee kaivamaan tunneleita läpi maapallon kovimpien kivien. Tämän koneen on pystyttävä porautumaan kovan kiven läpi lähes 45 asteen kulmassa vuoren sisällä, mutta sen on myös selviydyttävä jääkylmistä vesitaskuista, joissa paine voi olla kohtalokas sekä koneelle että sen ihmiskäyttäjille. Tämä ei ole kuvitteellinen skenaario, vaan todellinen, jonka maailman parhaat insinöörit ovat tehneet todelliseksi. Tutustutaanpa lähemmin tähän uskomattomaan koneeseen. Tervetuloa Boostiin! Toukokuu 2019, Lago Ritom, Sveitsi. Tämä järvi sijaitsee 1850 metrin korkeudessa merenpinnan yläpuolella. 800 metriä järven alapuolella on Ritomin vesivoimalaitos, joka on rakennettu yli 100 vuotta sitten. Insinöörit työskentelevät parhaillaan voimalaitoksen laajentamiseksi yli nelinkertaistamaan sen tehotuotannon. Vesivoimalat toimivat hyödyntämällä padon takana olevan vedenpainetta. Tämä vesipaine tuottaa sitten sähköä veden turbiinien ja generaattoreiden kautta. Ongelmana on, että korkean tehon vesivoimaloiden rakentaminen voi olla vaikeaa. Lago Ritomin tapauksessa 3 ennakkoon tehtyä tutkimusporausta tunnelin akselilla osoittivat, että kivi on vaikeaa porattavaa noin 200 metrin syvyyteen asti. Olosuhteet tunnelin rakentamiselle ovat siis melko huonot. Aiemmin vanha voimala käytti pintaputkia, mutta tehotuotannon lisäämiseksi insinöörit ovat päättäneet, että tarvitaan maanalainen tunneli. Maanalaisen tunnelin halkaisija on 3,2 metriä. Se kaivetaan käyttämällä tunnelinporauskonetta, joka on kehitetty juuri tätä projektia varten. Vaikeat kivet ja lähes 45 asteen kaltevuus asettavat koneelle äärimmäisiä haasteita. Kalteva kaivos on suunnilleen 1400 metriä pitkä ja päättyy etukäteen luotuun tilaan, jota kutsutaan liukukammioksi. Tästä tilasta toinen, lyhyempi tunneli johtaa sitten järveen. Projektin työt alkoivat tammikuussa 2019 rakentamalla alempi kammiotila voimalaitoksen lähelle vuoren juurella. Insinöörit suunnittelivat noin 250 räjäytysvaihetta, joissa oli yli 20 000 reikää räjähdysaineille. Insinöörit eivät odottaneet maassa olevan veden aiheuttamaa vaaraa, koska rakennustyömaalle tulevan veden odotettiin olevan vain matalapaineista ja erikoisräjähdysaineiden pitäisi toimia myös märissä olosuhteissa. Kuitenkin tässä vaiheessa tiimit kohtasivat suuria ongelmia. Jälleen yhden räjähdyksen jälkeen oli voimakas vedenvirtaus korkealla paineella, mikä vastasi noin 100 metrin vesipatsasta. Tällaisen odottamattoman tilanteen edessä olisi vastuutonta edetä tuntemattomaan kiveen. Tiimit päättivät porata reikiä kiveen ensin saadakseen veden ulos. Tämän prosessin aikana vesi tuli toistuvasti porausreikään virtausnopeudella jopa 100 litraa sekunnissa, mikä ei ollut hyvä merkki projektille. Toisin kuin odotettiin, jotkut kivet, joita tiimit käsittelevät, olivat erittäin hajanaisia. Tämä vaaransi rakentamisen jatkumisen sekä koko projektin. Oli selvää, että rakentamisen jatkamiseksi olisi käytettävä niin kutsuttuja injektiosuojia. Tämä prosessi sisältää aineen injektoimisen porausreikiin tiivistämään aukot hajanaisessa kivessä. Olemassa olevan rakenteen suojelemiseksi tunnelin viimeinen 10 metriä täytettiin betonilla eristämään se. Tämä betoni sitten esti injektoitavan aineen vuotamisen porausreijistä tunneliin. Helmikuussa 2021 kaivoksen pohjakammio saatiin valmiiksi lähes vuoden viiveellä ja tunnelin porauskoneen rampin rakentaminen voitiin vihdoin aloittaa. Tämä ramppi ohjaa porauskoneen aiemmin poratun reijän alkuun. 80 metriä pitkä pohjakammio on nyt valmis ja tunnelin porauskoneen, lyhyesti TBM:n, kokoonpano voi alkaa. Kone toimitetaan työmaalle 6 erillisessä osassa. TBM:n porauspään halkaisija on luonnollisesti eri osista suurin ja reijän alku on tarkasti mitoitettu sille. Kone on 100 metriä pitkä, kun se on täysin koottu. Suunnittelun ansiosta sen ei tarvitse olla täysin koottu aloittaakseen toimintansa. Ennen kuin porauskone laitetaan päälle, tilaathan Boostin YouTube-kanavan ja klikkaa myös tykkää-nappia, jos olet nauttinut videosta tähän mennessä.
Aika on vihdoin tullut. Tiimit aloittavat tämän massiivisen tunnelin porauksen. Vaikka porauspää on jo aloittanut toimintansa, TBM:n loppuosaa vielä kootaan valmiiksi. Väliaikaisia ratkaisuja tarvitaan kaivetun materiaalin poistamiseen ja koneen huoltamista varten, kun se ei ole vielä täysin koottu. Noin 3 viikon jälkeen kone on vihdoin täysin kasassa ja normaalit toiminnot alkavat viimein. Porauksen aikana koneen 23 rullaterää pyörivät kiveä vasten korkealla paineella, murskaten kivenpalasia irti. Tämä materiaali putoaa leikkauspyörään ja sitten materiaalikanavaan. Materiaali liukuu itsestään alas. Toiminnan aikana 4 puristinta pakottaa leikkauspyörän kiveä vasten jopa 500 tonnin paineella, mikä on enemmän kuin koko koneen paino. Tartuntakilpi absorboi voimat ja käyttää 2 ajotartuntapihtiä tukemaan konetta kivessä. Täysi porausliike on 1,2 metriä pitkä ja vie normaalisti noin 30 minuuttia suorittaa. Niin kutsutussa ajokilvessä on 4 moottoria asennettu ajamaan leikkauspyörää. Ajokilpeen kohdistuvaa momenttia absorboi pystysuoraan asennetut hydraulijärjestelmät. Käyttäen näitä kaikkia järjestelmiä yhdessä, koneen ajokilpeä, joka lepää löysästi kivessä, voidaan ohjata porauksen aikana. Näin koko TBM:ää ohjataan oikeaan suuntaan. Kun kone on suorittanut täyden porausliikkeen eli 1,2 metriä, ajo-operaatiot pysähtyvät. Kun tartuntapihdit on kiristetty uudelleen, kone jatkaa ajo-operaatioita. Mutta ennen tätä koko kone on vedettävä eteenpäin. TBM:n loppuosa koostuu 7 peräkkäisestä yksiköstä, joissa on tekniset laitteet koneen tarpeisiin. Turvallisuutta varten suunniteltiin myös varotoimenpidelaite, joka estää koko koneen liukumisen taaksepäin. Käyttämällä erittäin voimakkaita hydrauliikkoja, koneen takaosan tartuntapihdit voidaan siirtää koneessa noin porausliikkeen pituuden verran. Jos tartuntapihdit ovat kivessä ja kone haluaa liikkua taaksepäin, tartunta kiristyy automaattisesti pysäyttäen koneen. Tämä mekanismi toimii pelkästään geometriansa perusteella, toimien jopa onnettomuuden sattuessa ja kaikkien hydrauliikkojen tehojen menetessä. Kun TBM saavuttaa maksimaalisen laajennuksen porauksen aikana, etummainen varatartuntapihti vedetään takaisin, sitten takaosa, joka on kiinnitetty paikalleen kiveen, liuutetaan taaksepäin ja konetta työnnetään eteenpäin. Nyt etummainen tartuntapihti on kiinnitetty paikalleen ja takaosa vedetään eteenpäin. Kun molemmat varatartuntapihdit on turvallisesti kiinnitetty ja asetettu kiveen, tartuntakilpi vapautetaan ja edistetään. Sitten koneen takaosa tuodaan jälleen eteenpäin. Kone on nyt vähimmäislaajennuksen asennossa ja voi aloittaa porauksen uudelleen. 4 kuukauden porauksen jälkeen TBM on porannut 450 metriä kiveä eteenpäin ja noin 200 metriä ylöspäin. Mutta sitten tiimit kohtaavat kriittisen ongelman vuoren sisällä. TBM on pysähtynyt täysin 300 metrin syvyyteen. Syy oli odottamaton. TBM oli toimittanut 12 kuutiometriä kaivettua materiaalia tekemättä yhtään edistystä eteenpäin. Insinöörit havaitsivat, että materiaalin on täytynyt pudota ylhäältä. Tämä voisi vaarantaa koko projektin, jos ylhäältä tuleva materiaali murskaisi koneen. TBM:n vapauttaminen voisi olla lähes mahdotonta. Koko projekti oli jälleen vaikeassa tilanteessa. 6 injektioporausta porattiin ylhäältä tutkimaan paikkaa, mikä vahvisti epäilyn. Tiimit päättelivät, että yli 20 kuutiometrin alue oli alkanut liikkua löysässä kivessä, vapauttaen osan massastaan TBM:n päälle. Estääkseen tämän jatkumisen, tiimit työnsivät ontot terästangot porausreikiin. Sitten sementtiä ruiskutettiin korkealla paineella tankojen läpi. 4 viikon injektioiden ja noin 13 tonnin injektoidun sementin jälkeen totuuden hetki saapui. TBM käynnistettiin varovasti uudelleen. Suureksi helpotukseksi muita kiviliukumia ei tapahtunut. Kun kone oli tehnyt tiensä 1400 metriä vuoren läpi ja 800 metrin korkeuden, hetki, joka joskus vaikutti mahdottomalta, saapui viimein 23. helmikuuta 2022. TBM mursi läpi viimeisen kiviseinän. Leikkauspyörä näytti arvet yli 10 000 kuutiometriä murskatusta kivestä. Se purettiin ja kuljetettiin pois.
Koneen loput osat tekivät tiensä takaisin alas porattua reikää pitkin yli vuoden matkan jälkeen. Voimalaitoksen on määrä valmistua tänä vuonna, mutta ennen kuin vesi virtaa sieltä turbiineihin, on vielä paljon tehtävää. Jos tämä video oli kiinnostava, muistathan tilata Boost-kanavan ja klikata tykkää-nappia. Mitä ajatuksia sinulla on tästä videosta? Kerro minulle kommenteissa. Jatka muiden Boost-videoiden katselua, kuten tämä ruudullasi nyt.